Arvoisa pääministeri ja Suomen hallitus ja tasavallan presidentti, tuli mieleen eilen, kun seurasin Armon pohjattaisen alla olevaa ohjelmaa. Oli tämä kodittomien, mikä asuu tuolla ulkona. Ja tämmöinen kriisi. Autetaan heidät tuolta lämpimiin tiloihin, koska he on vaarassa menehtyä tonne roskalaatikko tai mihin. Olen sitä mieltä, että nyt kun on tilanne tämä järkyttävä sairaus, epidemia, ne täytyy auttaa sieltä. Ja toiseksi näille ulkomaalaisille, se on hienoa ulkolaista väkeä kansainvälisessä maailmassa, niin heille infoa, että mikä tapahtuu, mikä homman nimi, että kansainvälinen tiedotustilaisuus. Soito pääministeri ja sulle Suomen hallitus, hienon biisi. Hienoa työtä. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki asfaltilla kiiltää, niin odottaa kai sydänsä unelma on vain. On hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki yksinäisen pienen ihmisen. Kotkan poiki ilman siipi, myrsky laivaa keinuttaa. Taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulun kuulen, nuo vain kuulen, enkä tiedä kauniimpaa. Vanhoja poikia itsekäitä, mie sekä hylje kumpikin on. Saimaassaaressa pikkuinen torppa, istui Nestori Niikkulainen. Tadatta, tadatta, tada. Hädässä aikana ystävä autetaan. Hienoa työtä hallitus teette, että saadaan tämä kurita homma. Miehikoita tuossa auttaa kotiväkeä. Kuinka asioilla mä heille sydämestäni auton, että sapuskaa. Tämmöistä. Ja ystäviä koitan auttaa. Toivottavasti nämä sotaveteraanit tuolla hoitokodessa selviää tästä. No arvokkaita meille. Oi maamme Suomi synnyinmaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettärää rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen. Maakallisiisien, ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettärää rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen. Maakallisiisien. Tsemppiä sinne jokaiselle. Tästä selvitään, vai mitä? Pieni polku metsän halki vie, alle valko ohkie. Mulla ollut on se onnen tie, kesäöisten retkie. Monta kertaa siellä tyttöni kanssa kuulin loistensa kultaisen kuun. Pirkolku, metsän halki vie, alle valko ohkie. Enkeli taivaa lausui näin, miks hämmästytte säikähtäin. Mä suuren ilon ilmoitan, maa kansoille nyt tulevan. Taivaan isä, auta Suomi neitoa ja muita
tästä selvitään viikon kuluessa ihmeistä. Lopuksi pieni rukous. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyydetty olkoon sinun nimesi. Tapahtuuko sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Taivaan isä ja enkelit, me maailmassa rukoillaan, että tämä kamala epimeria loppuu pian. Olisi kiva päästä eteenpäin maailmassa. Kaikki pääsi harrastusten joukkoon. Taivaan isä. Rakkautta jokaisen kotien perheeseen. Laamia. Hei, mitä hyvät voinnit jokaiselle pääministerin hallitukseen, jokaiselle ystävällä rakkaudella. Mä rakennan.